Mikä on punainen ja huono hampaille? Tiiliskivi. Miksi Maiju tippu keinusta? No! Sieltä tuli siellä joku käsi. Kop. Kuka siellä? Älkää pilatko näitä mun vitsejä, hei! No mut joo, ei siis ainakaan Maija, kun sille Maiju. Sille ei ollut käsiä, niin se ei voi koputtaa. Voi raasu. Onks korjattu jo? Mulla ei ole enempää kuin nää kaksi vitsiä. Mitä teille kuuluu? Onks te helliä meitä ja ihan tosi ihanaa, että te kaikki olette täällä. Täällä on lämmintä ja mukavaa ja ihania soittajia ja kohta kuulette jatsia ja voi jumpe. Haluatko joku toinen tulla vaikka puhumaan? Mulla jutut loppuu ihan justiinsa. Mitä te haluatte, että mä laulan? Näin me ihan ensimmäistä kertaa bussipysäkillä katsoimme toisiamme silmiin tosi ihastuksissamme. Olisin halunnut jututtaa, jos vain olisin uskaltanut. Viikon loppuna meni. Yes. Thank you.